hyökkää ja se on sitä siitosta. Seuraa siniverisiä niiden liikkeen pankkiin sukuihin. Valta kulkee verilinjoissa vapaa muurarin luosien syövereihin. Ja vanaviin tyranneet kukkaa sijatsut täällä, muttei sattumal. Vaan valkkaamalla kertaa se pitää tapahtua, et mene jakeluun. Niin kuin rinnakkais todellisuus, kun kattoo pintaa syvemmältä. Ei se mustavalkois missään tapauksessa oo, en oo niin väittänytkään. Vaikka onhan se lähtökohtaisesti häirittyneiden heivojen kuvio. Vaikka sieloskismaa sä olen samaa mieltä siitä, et valta paras huumet on. Kato sotakonetta, kato keskuspankkeja, kato kukaan ruorissa. Ne kuviot on tuvan meskaan mukavuusalueen ulkopuolelta. Saippuasarjan kulisseissa sattuu ja tapahtuu niinku Tokoin rannassa. Kansalaiset niinku kärpäset lasin purkis ansas harhassa. Lokeroima lujitettu näkymätön käsi, mut onks se Adam Smithin vai Adam Weishauptin? Vaikka sekin olisi oleva renki. Mulla ei oo akateemista pohjaa, julistan näin röyhki, et se on selvä. Ei oo myöskään terveellä pohjaa dumaa, fiilispohjaa, vuosien tutkimustyötä. Jee, kiitoksia. No kidding! Vuosien tutkimustyötämme! Mun pitää vääntää kirja, ottaa vastuu. Olen Jarjo Summonoitu! Näin se menee. Mulla ois itse asiassa matsku. Se on vaan vitumoinen duuni. Aamukirjoittakaa joku teistä mulle. Olen Jarjo Summonoitu! Oh yeah! Näin se menee. Kaksi jengi, mistä oli sämplätty ton